mä oon ihan fine vaikka mennä kauppaan ilman meikkiä. Mä et kyllä tykkään meikkaamista tosi paljon. Päivän video keskittyykin enemmän sitten meikkaamiseen. Ja joukkuivamista tietenkin. Tarkoitus ei tehdä mitään meikkitutoriaalia. Miten tää huomenna näkökätä? Tutoriaalia. Mutta mä meikkaan tässä samalla, kun mä sit pohdin tätä meikkausasiaa. Niin ja ei. Sit vähän ehkä pohdintaa myös hiustan laittamisesta. Tuollahan kisoissa näkee tosi siis voivakkaita meikkejä. Ei ihan pienemmillä, mutta sit mä sanoisin, että kun tullaan tohon 10-12 sarjaan, niin sit rupeakin näkymään jo meikkejä. Mulla itselläni silloin, kun mä tutustuin tähän lajiin mun tyttäreni kautta, se oli kyllä ehkä aavistuksen niinku yllätys, kuinka voivakkaita meikkejä sit oikeasti on. Tuossa on muutama esimerkki sit, minkälaisia meikkejä mä muun muassa löysin tuolta Instagramin puolelta. Näitähän näkee sit paljon kisoissa. On tosi makeita juttuja, mut tossa... Missään vaiheessa oikein kysynyt tarkemmin valmentajilta. Enkä oikein keneltäkään, että mikä se meikin niinku funktio on, koska se vähän vaihtelee, että joillakin joukkueella on tosi rajut, eli nyt rajulla mä puhun, että ne on niinku aika voimakkaat. Ja sitten taas toisella on ihan semmoinen niinku hillitty niinku normaali meikki. Ja sitten se, mikä on esimerkiksi tullut nyt tässä 14- ja 16-vuotiaiden ryhmässä, oli kyllä jo aika semmoisikin, että loppuvaiheessa, kun tytöt rupesi tulee teini-ikään, niin tuli irtoripset. Sekin lisää sellaista näyttävyyttä. Mutta mä oon perustellut itselleni, että se meikki samalla tavalla kuin muutoinkin, niin se ilmentää sit sitä niin kuin teemaa. Ja sitten, kun puhutaan aina siitä ilmaisusta, niin sitten sitä kautta se meikki niin kuin myös korostaa sit sitä ilmaisua, että sit tulee kans niinku jotenkin isoa ja suurta, kun se mekki on sit iso. Mä kerran oon nähnyt, kolmanneksi kerran muista, mikä joukkue se on ollut, mutta niillä oli tosi makea huulipuna. Niillä oli niinku normaali huulipuna, joka oli sit niinku huulet oli dipattu hileisiin. Se oli aika jännä. Ehkä erikoisin, mitä mä oon nähnyt aikaisemmin. Niitähän näkee, että sit on strasseja. Sen verran mä selvitin, että mekistä ei voi saada niin sanotusti kisoissa pistevähennyksiä. Sen sijaan hiuksista voi saada. Jos hiukset jotenkin haittaa voimistelijaa, niin niistä voi saada sit jotain vähennyksiä. Ja yleensä sitten noin tuommoiset kampaukset, kun onkin sitten niin kuin turvallinen joku niin kuin nuttura, mutta sitten näkee myös sellaisia niin kuin, niskanutturoita ja sitten nyt on niin kuin muotia sellainen, että on niin kuin tehty tähän keskiajaksi, mutta sitten on kaikkea makeita lettejä ja punoksia. Ja niistä on muutama kuva tuossa. Nämä on kuvattu tuolta Tapiola Cupista bossit. Nutturasta vähän. Mä oon tämmönen 8 minuutin nutturan tekijä. Se on nopea aika, kun mä oon saanut nutturan tehtyä. Sitä kun tekee riittävän usein, niin siitä tulee tosi hyväksi. Mun ei välttämättä enää tarvitsisi tehdä mun tytölle nuttura. Hän on jo sen verran hyvä siinä itsekin, mutta mä haluun. Koska mun mielestä se on jotenkin ihanaa tehdä sille kisan nuttura ja valmistautua kisoihin. Siinä samalla saa itsekin vähän silleen, että jes, kohta taas mennään. No niin, siinä on nyt tällä kertaa sitten vähän juttu meikeistä. Ja pikkasen myös hiuksista. Ja nyt mä oon itsenikin saanut valmiiksi. Meikillä todellakin voi muuttaa omaa ulkonäköään ja tehostaa. Tänään mä halusin olla vähän tämmönen kohtalokkaampi. Eli sen takia dramaattinen musta ja punaiset huulet. Oikein kivaa päivää kaikille ja kiitos jälleen kerran, kun olit mukana. Moikka!